Niin, se on Lorstubin kanavilta on päivää. Ja lähdetäänpä semmoista hommaa tuossa ruotimaan heti ensi alkuun, että tänään oli tullut 50 tilaa ja onko eilen tullut, en ole kahtonut, mutta tänään tuossa kävin kahtoon, niin kaikille tilaajille vaan viimeisen päälle iso kiitos. Mä nyt en tässä jaksa lähteä mitään spesiaalia tähän hättään tekemään, kun ei ole oikein mitään semmosia ideoita, mutta kuitenkin niin. Kyllähän se aina mukava videoita on tehdä, kun tilaajia ropisee jo. 10 tilaajan spesiaali silloin tein, mutta sekin oli aika kuivakas, että ei siinä oikein mitään erikoista tapahtunutkaan. No sen verran piti tuossa lähteä kommenteeraamaan, että kohta loppuu akku tästä, mutta kuitenkin, niin mun piti tuohon tereontiräkkiin tehdä semmonen systeemi. Kattokaapas, kun mulla on tuossa on tuo Sonin kotiteatteri vahvisti ja sitten on tuolla tuo JVC. Ja sillähän kuunnellaan vinylilevyjä ja mikä soiti on tuossa päällä ja tolla ei voi kuunnella, kun siinä ei oo vinylisoittimelle paikkaa, niin sitä ei voi kuunnella. Siinä pitäisi sitten laittaa semmonen adapteri siihen väliin. niin aina saa sitten ruuvata noita kaiutin johtoja edes sun taas. Ja siinä on mitään järkeä. Mä kävin tuossa yhdessä taloustarvikeliikkeessä, kävin tänään, että mä olisin semmosia kytkimiä tuohon ostanut tuohon, ruuvannut tuohon seinään kiinni, että kun mä siitä vähän hanikat ylös, niin vaihtuu vahvasti aina kaiutimpi uholle, kun ei niitä voi oikein sillä lailla kytkeä, että vetää sieltä vaan niin kuin sokeripalan kautta, kun se varmaan kuormittaa vissiin aina sen kiinni olevan vahvistimen kondensaattoreita sun muita siinä sitten, jos sitä luukuttaa niinku sillaa. Mutta en mä saanut semmoista hommaa aikaiseksi, niin kun en löytänyt niitä kytkimiä, niin olkoon nyt perkulle, tehdään toisen kerran, mutta tämmösen homman teen kyllä. Eli vein tänne tämmöset, nää on vähän niinku jouluvalot, kattokaa näitä. Tuonne käytävä ylänurkkaan vei tuo ei vie kuin 7,5 wattia tunnissa virtaa tuo kaapeli. Tuolla on vähän ruman näköinen tuo törö tuolla noin, mutta tuonne naulasin tuommoiset kiinni. Näähän vie nää. Tossa on yksi lamppu, se on 11 wattia. Tuolla on katossa toinen ja perällä kolmas. No kyllähän nää nyt valoa antaa paremmin nämä lamput tässä, nää kun nää sytyttelee, niin tänne käytävälle, mutta tälleen iltahämärissä niin 7,5 wattia kun vie tuo köynnös virtaa, niin se kun kulkee tuolla, niin kyllä sillä tässä nyt sen verran näkee. Ja sitten vielä tommosen yövalohommasi hämäräkytkimellä tuohon, se ei tällä valaistuksella vielä sammu, että se pallaa koko ajan, mutta se nyt ei vie varmaan, kun se vatiin virtaa tuossa, että tämmöstä hommaa täällä Lorstubin kanavilla. Ja ei mitään, kiitos vaan tosiaan tilaajille älyttömästi. Huomenna on perjantaa päivä ja mukuluotti tulee sitten ja päästään tuossa sunnuntaina ottaa trulleja vastaan, niin mikäs sen mukavampaa, täytyy käydä suklaamuniaisia ostamassa ja tähän tämmöstä hommaa ja ei siinä mitään sen kummempaa. Mä laittelen taas tuolla tabletilla. En mä tietokonetta käyttänyt tässä herran aikoihin näiden videoiden laittoon tosiaan, että kattoo vaan, enkä millään nyt haaku enkä mitään. Mä eilen koitin Niilon faninumeroon soittaakin ja mut sillä varmaan soi se puhelin niin paljon, että se ei siihen vastaile, niin en saanut siihen yhteyttä, kun se tuskaili sitä, että ei pääse laittaa koko pääsiäisenä 10 päivään videota, mutta kyllä tosiaan pääsee sillä tabletilla, kun sillä on se, niin
Sinnehän saa niin hyvää videoedittiohjelma ilmaiseksi laattua. Se on se Videosoppi on se ohjelma sitä Play-kaupasta, niin eipä muuta kuin lattaa semmosen, niin lyö tuosta kamerasta, niin kuin mikä nyt itsellekin tässä on tämä, niin microSD-kortin sinne tablettiin ja muokkaa videonsa sieltä minkälaiseksi haluaa. Niin näin, tuolla pallaa takassa tulet. Sieltä antaa lämpöä mukavasti ja näin. Tää on aika hyvä systeemi kyllä tässä näin, niin täytyy sanoa, niin kyllä tuossa makkaratkin voi rillata kyllä, kun luukut avaa, niin jos vaan maistuu, mutta antaa ne olla lunkkujen kiinni, niin semmoista hommaa, mutta tää on nyt tämmönen raakalaisvideo, niin tässä ei paljon tarvii leikellä eikä mitään, laittaa tämmösenä, niin joo, ei siinä mitään, niin parempia aikoja ootellessa, niin terveisiä vaan ja semppiä kaikille, niin täältä Lars Tuupi päättää tämän videolekkeen tähän. Ja näin. Mm?